Joo, tässä taas. Mä oon puhunut siitä, miten vuorovesi on alkanut kääntyä Kiinaa vastaan. Eli kaikkien Kiinan tekoset tai sen kommunistisen hallinnon niin kuin valtaanpyrkimykset ja horjutukset, mitä tapahtuu maailmalla, kerää enemmän huomiota ja vastustusta. Nyt naisten tennisliitto, VTA, peruu kaikki Kiinassa pelattavaksi tarkoitetut turnauksensa. Taustalla on tämä kiinalaispelaaja Peng Shuanin tilanne, koska hän väitti kiinalaisessa somessa, että hän oli erään korkea-arvoisen poliitikon, Kiinan kommunistisen puolueen niin kuin johtajan niin kuin joutui seksuaalisen hyväksikäytön kohteeksi. Tosin kontekstina pitää mainita sekä seurustollisen kanssa sinänsä, joka ei tee sitä asiaa todellakaan hyväksyttäväksi silti. Ja sitähän tuli se mielenkiintoinen niin kuin somejulkaisu siitä, että se niin kuin sanoi, että on kunnossa ja päiväyksiä mainittiin ja muuta. Tosin taustalla oli kuva Nalle Puhista. Sehän on kielletty Kiinassa, koska sillä on tehty pilkkanimenä sille Kiinan presidenttipuheenjohtaja Xi Jinpingille. Eli tässä nyt vähän pohditaan, että niin, tämä nainen ei taida olla ihan vapaassa tilanteessa. Eli mä annan täydet pisteet VTA:lle, tai naisten tennisliitolle. Se sentää seisoo oikeasti naisten niin kuin oikeuksien takana. Ja soisin, että miehetkin ehkä tenniksestä liittyy, että okei, me ei mennä pelaamaan Kiinaa, me perutaan kaikki ottelut. Todellakin toivoisin, että ne tekisivät. Silloin voisin sanoa, että okei, ne seisoo jotain periaatteita nämäkin. Eli naiset ainakin osoittaa sitä, että ne seisoo tällaisen päätöksensä takana. Eli annan pisteet tästä. Toivottavasti vähän muitakin ihmisiä ja poliittisia tahoja ja urheilujärjestöjä ja muita rupeaisi tätä tekemään. Tässä kaikki. Jatko.